This video is funny at first, but at the end of the video it's true. Life is full of success and failures, but luckily we all have the opportunity to choose the best solution. Terve. Terve, nyt tehdään kirvestemppu. Noin. Heitetään se, otetaan kiinni. Noin, se tulee aina niin kuin tuohon käteen. Noin. Vaikka kuinka monta kertaa. Noin. Aina onnistuu. Sit lyödään ilmasta toi tämmönen palikka. Tehdään näin ja se meni kahteen osaan. Meneekö kahteen osaa kuin ilmasta lyö? Meneekö tämmönen halko kahteen osaa kuin ilmasta lyö? Katotaan. Sitten kun kyllästyttää perinteinen pilkkominen, niin voi tälleen ilmasta pilkkoa, niin ne menee näinkin. Kun on harjoittelua treenannut, niin saa näinkin pilkottua. Don't mimic. Don't do this. You could really hurt yourself badly. Aina ei mene. Tällaista tänä päivänä Jeesus on Herra ja haluaa pelastaa jokaisen ihmisen. Ihmisen täytyy vaan tunnustaa katuen syntinsä ja uskoa, että Jeesus on Herra ja pelastaja. Ja sitten Jeesuksen veri puhdistaa ihmisen synnit ja ihminen saa syntinsä anteeksi. Ihan kaikki sen elämä Jeesuksen veren kautta. Ei mitään muuta kuin se on moikkaa.